Siinä nyt olisi. Jos jollakin on tarvetta, niin ilmoitelkaa. Hinnasta päästään sopuun, niin olisi paljon tuota ne paskakärreä tuommoisen niin kuin tuon perässä, niin mikähän tuo toinen ihmiset voi sanoa, mikä tuo merkki ja malli nyt olisi, mutta tämä olisi osia. Olisi kaikki nämä perämurikkasysteemit ja kaikkia pikkuhilipekettä, ämpärillinen ja nämä missä ketju kulukehe ja 3 laakeria tuon taka-akseli, ne on ainakin yksi täysin paskana ja 2 ei käsi pyöri, mutta no muu pyörii hyvin ja tämän mä tuota niin tyhjensin siis sieltä vanahat eli pois ja täytin sen dieselille, että se pitää sieltä paska pestä sisältä pois samalla sitten, jos se joskus on tyhjää ja samalla estää sen ruostumisen, jos sinne kondensoituu vettä ja sitten olisi tuota niin perälaijat, tai ei nyt perälaitaa paskakärys on, mutta sivulaijat löytyy. Ja täällä sitten on tuota niin ne roottorikki siihen perään, jos siitä nyt jotain näkyy. Ja kaikki on käytöstä poistettua, eli ei ole mitään aivan uutta, mutta ei ole mitään huonoitakaan mahdollista. Mutta niin kuin esimerkiksi jos tästä kahtoo, niin ei ole hirveämmin kulunut mistään. Tämä tässä on tuota niin viisahuttaa niin hitsattu kiinni, että saa jää varmasti tuota niin hajalle, mutta tuo ei rukkaa tuosta ja sitten siihen eteen taas iso laakeri ja nivelakselikin löytyy, että ilmoitelkaas chatissa tai privaviestillä, niin ruvetaan hieromaan bisneksiä.